Minä en maino. Ja nyt lyhyt ilmoitus. Ja... Ei voi oikeesti. Eli tota, mä menin viikoksi, eli torstaina lähden tota riparille. Tota, mä oon siellä viikon 7 päivää, eli ensi viikon torstaina tuun vasta kotiin. Niin tota, en pysty striimaan ja en ole kovin hyvin vastaa niinku kommentteihin tai en ole niinku ns. Sosiaalinen, mutta tota, videoita siltä tulee, että mä oon nauhoittanut tai kuvannut ne etukäteen editoinut, että mä oon käyttänyt. Siis mulla on ollut tosi kiireinen tää viikko. Mut joo. Moi.